kysymys on se, että miten saadaan nopeutettua noiden ruumiiden poiskuljetusta ja hautaamista. Myös pelko turvallisuustilanteen pahenemisesta on hetkeksi väistynyt, sillä YK valvoo järjestystä ja ryöstelyä hillitsevät varastot, joita Haitille hankittiin hurrikaanien varalta. Kaupunkilaisille on lisäksi tarjottu ilmaista kuljetusta maaseudulle sukulaistensa luokse. Jos nyt voi sanoa, että jotain hyvää tässä tilanteessa, että täällä on ollut aika isot valmiit varastot, sanotaan viikon tarpeeksi. Pari päivää menee, niin sitten varmasti, ja sitten kun täällä alkaa levottomuus, sitten alkaa tosi nopeasti. Jännitystä pitävät yllä myös edelleen jatkuvat jälkijäristykset ja sortumisvaarat. Kumpikin suomalainen avustustyöntekijä on järjestyksen hetkellä tien päällä ja he nukkuvat edelleen varmuuden vuoksi taivasalla. Vasta tänään hankitut satelliittikuvat ovat valottaneet käsitystä tuhojen laajuudesta ja avun tarpeesta. Pääkaupungin Franklin pahimmat tuhot koettiin tiheimmin rakennetussa ja suurimmat rakennukset käsittävässä keskustassa. Keskustassa sijaitsevat myös romahtaneet presidentin palatsi sekä katedraali. Selvittämättä on edelleen muiden alueiden tuho. 40 000 asukkaan Jacqueline uskotaan tuhoutuneen erittäin pahasti, mutta tie sinne on edelleen poikki eikä selvitystyö ole edes alkanut.